No niin, eli tässä on nyt sitten tää mun uusi kitara. Sen on tehnyt suomalainen kitararakentaja Heikki Nurkkala tuolta Ylivieskasta. Tai Ylivieskassa on hänen tuo, missä hän näitä rakentaa. Tää on Heikki Nurkkalan 15 kitara, kuten tuolla pienellä pohjalla näkyy. Tää on viime vuonna tehty, eli klassisen musiikin instrumentiksi aika uusi. Ja se ei ole ehkä ihan vielä tää kansi silleen tavallaan tän rakenne sieltä sisältä niinku avautuu. Ja sitten kun se avautuu, niin se on vähän niinku täydessä loistossansa se ääni. Ja no se on todennäköisesti jo melkein avautunut, mutta yleensä kaikki tällaiset soittimet paranee kun ne vanhenee, joten esimerkiksi 10 vuoden päästä todennäköisesti voi olla niinku vielä enemmän loistossansa, mutta nyt jo erittäin hyvä kitara ja kuulostaa erittäin hyvältä. Tää on tässä kannessa, mikä heti näkyy, kiiltää tässä mun kuvauslamppuni valossa, niin se on tällainen ranskalainen puleeraus, jolla on sitten, se on se lakka tai lakkaus, millä tää kansi lakataan. Tää kansi itsessään on tehty alppikuusesta, eli tämä tässä. Ja sitten tässä tämä sivu ja tämä takaosa, niin on sitten puolestaan tehty sypressistä. Ja tässä on tällainen rosetti, eli tällainen koristeluosa. Ja toisaalta myös tavallaan, kun kitaroita tehdään, niin tietynlainen tapa vähän niin kuin taiteellisesti ilmaista just se rakentajan tavallaan oma näkemys, että monissa kitaroissa tai monilla rakentajilla voi olla niin kuin oma rosetti, ja tää on nyt Heikki Nurkkalan sitten tällainen oma rosetti, eli ainakin mun tietääkseni suurimmasta osasta sen kitaroista tää löytyy. Ja tän rosetin nimi on Dandelion, eli siis voikukka. Tää kitara on Torres-mallinen. Torres eli tossa noin 100 vuotta vähän päälle sitten, jos nyt en ihan palturia puhu, niin Torres-mallinen kitara. Eli hän rakensi sellaisen kitaramallin, joka on sitten myöhemmin vähän niin kuin kopioitu ja modifioitu. Ja tää on tosiaan kanssa modifioitu, eli tää on tästä kohtaa ihan vähän kapeampi kuin mun vanha kitara, mikä siis mahdollistaa sen, että tätä on ergonomisempi soittaa. Ja kun se on ergonomisempi soittaa, niin kädet ja selkä sun muut ei väsy yhtä paljon kun soittaa, jolloin se soittaminen on paljon mielekkäämpää. Tässä on tallan, tää tällainen, mistä nämä kielet menee yli, niin tää on tehty luusta. Ja sitten vastaavasti tää täältä on tehty luusta. Ja tää on tää mihin peukalo laitetaan täällä kaulalla, niin tää on itse asiassa aika litteä. Mulla se on tuossa vanhassa kitarassa vähän pyöreämpi. Ja ensin toi vaati vähän totuttelua, sitten kun siihen tottuu, niin se on oikein hyvä. Ja sekin yhdessä sitten koko tämän kitaran rakenteen kanssa niin edistää just sitä ergonomiaa ja sitä, että sit olisi mahdollisimman mielekästä soittaa. No, sitten tässä on tää otelauta, eli tämä näin, mihin vasemman käden sormet sitten laitetaan, kun soitetaan. Niin se on tehty Intian ruusupuusta. Ja sitten puolestaan toi kitaran kaula on tehty, tää takaosa, niin tosta Hondurasin setristä. Ja tässä on nyt sitten tässä on tää mun uusi soittimeni. Tällä hetkellä mä käytän tällaisia kieliä, eli Savaresin tällaisia normal tension tai ehkä voi sanoa myös medium tension kieliä. Ja ne on tällä hetkellä tuntunut parhaimmalta. Mä testasin tässä myös Savaresin high tension eli tension forte kieliä. Mutta nämä normaalit sitten tuntui paremmilta. Ja tuossa mun vanhassa kitarassa niin mä käytin sitten ton ehkä viimeisen vuoden tai 2 näitä high tensioneita. Ja mulla on sitten todennäköisesti tähän kitaraan myöhemmin testataan myös noita low tension eli matala jännitteisiä kieliä, että soisiko ne vielä paremmin tässä kitarassa. Ja
olisiko ne mielekkäämmät soittaa. Mä testasin myös hiilikuitukieliä, mutta tällä hetkellä mulla on nämä käytössä. Ja tää on tosiaan käsin tehty, eli hienoa suomalaista käsityötä. Mutta tästä kaikesta teknisestä mennään nyt sitten siihen, mikä varmaan eniten kiinnostaa. Eli miksi juuri tämä kitara? No, mä tossa sain tammikuussa ton testiin ja soittelin sitä sitten. Harjoittelin sillä mun sen hetkisiä biisejä ja soitin vanhoja biisejä, mitä on opiskellut. Ja sitten testasin noita myös mun opettajan kitaroita ja vertasin sitten niihin ja toi sitten tuntui parhaalta tämä uusi kitara. Ja no tosiaan tää on semmonen Torres-mallinen ja tässä, miksi juuri tämä kitara, niin tästä saa paljon enemmän sävyjä irti kun tällä soittaa. Eli se musiikki kuulostaa paremmalta ja sitä pystyy itse muovailemaan paljon enemmän. Eli se on enemmän niin kuin just ammattilaisten tällainen muusikkokitara, että sillä saa niin kuin tehtyä sitä taidetta itsessään paljon enemmän kuin tuolla vanhalla. Ja no aluksi musta tuntuu, että tästä ei niin kuin jotenkin saa tarpeeksi volyymiä. Et joissakin kappaleissa mä tykkään soittaa kovaa ja mä haluan, että se kuuluu, että mä soitan kovaa. Ja tuolla vanhemmalla tuntuu, että on helpompi tehdä niin. Mutta nyt kun täällä on sit soittanut pitempään ja tähän on tottunut, niin tästäkin on löytynyt, että tässä saa ihan yhtä lailla sen ton vanhan dynamiikan. Ja sit puolestaan, kun mä verrasin tätä semmoiseen double top kitaraan, missä siis on tän kannen alla vielä toinen sellainen kansi, mikä voimistaa sitä ääntä, niin sit mä totesin toisaalta, että siinä ei ollut yhtään paljon sävyjä kuin tässä. Ja mä tykkäsin tästä, koska tää kuulostaa paremmalta. Ja sit mennään nyt ehkä siihen mielenkiintoisimpaan, koska tässä mä oon vaan selittänyt näitä teknisiä ominaisuuksia, mutta kuunnellaan ja te saatte kuunnella, että kuuletteko te eron, että miksi mä tykkään juuri tästä, mitä mä tarkoitan sillä, että tässä on enemmän sävyjä kuin tuossa mun vanhassa kitarassa tuolla. Eli mennään soittamaan. No niin, eli sitten itse asiaan. Onko noin 600 € kitarassa, joka on tehtaassa tehty, jotakin eroa kitaraan, joka on tehty Suomessa käsityönä, jonka hinta on 3700 €? Testataan. Ensinnäkin tässä on ihan vaan yksi kieli. Se on kirkas ääni, musta se on vähän kireä ääni. Mutta joo, kuuluu vähän kireältä. Se kuulostaa, mutta kyllähän tästä niinku ääntä lähtee, että esimerkiksi basso, niin no ei se nyt mun puheääntä peitä, koska tämä on kitara. Eikä esimerkiksi vaikka sähkökitara, mutta kyllä se huomattavasti peittää. Tai niinku huomattavasti tuottaa ääntä. Mut verrataan sitten tätä, eli minun vanhaa kitaraani, tuohon toiseen, minun uuteen ja nykyiseen kitaraani. Noniin, eli nyt mulla on tässä sitten sylissä tää Nurkkalan kitara, tämä Torres-mallinen kitara ja uudempi. Ja musta ehkä pakko sanoa, että nyt kun on tällä soittanut aktiivisesti 3 kuukautta, kohta 4, niin kyllä tää tuntuu paremmalta soittaa. Tai silleen, että heti tuntuu jotenkin, että paljon mukavampi ottaa tää sylin kuin toi toinen. No otetaan tästäkin ensin ihan vaan yksi kieli. Se on musta niinku, se on vähän pehmeämpi. Se on vähän pehmeämpi kuin tuossa toisessa. Toki riippuu paljon mistä kohtaa mä soitan, että tää ei oo täysin niin kuin ehkä reilu vertailu, koska riippuu ihan kohdasta myös se soundi. Mutta tästä jos huomaat, kun soittaa täältä, tosi terävä, no tää on ihan täältä tallan vierestä. Sitten kun soittaa vähän, niin kyllä pehmenee tosi paljon tää ääni. Ja sitten tästä tää on esimerkiksi niinku, en mä tiedä, tää on ihan kuin hunajaa tää ääni, että tää on tosi pehmeä.
Ja tästä musta puuttuu just se semmonen terävyys, vähän semmonen tönkköys ja semmonen ikävä. Mä nopeasti viritän tän ja sitten testataan Allegro Vivace ja sen jälkeen testataan Elegia. No, soitetaan tästä sitten. Löytyy mun kanavalta, jos kiinnostaa, tää on Allegro Vivace Mauro Giulianilta. Soitetaan siitä pieni pätkä. Noniin, kohta kuulette sitten vastaavasti saman pätkän tuolla Uudenmaan kitaralla. Noniin, kitara on vireessä, eli ekana Allegro Vivacesta se sama pätkä. Pakko sanoa, että on kyllä vähän ruosteessa tuo kappale, mutta se ei ole nyt tämän videon pointti, vaan musta kyllä mä tosta kuulin, että siinä oli vähän enemmän sävyjä. Toki kun ei ole hetken soittanut, niin toi on vähän huono biisi verrata, koska ei ole ehkä se täysin hallussa, mutta kyllä esimerkiksi just kun soittaa tästä, niin kyllä tää niinku vibraatto on huomattavasti parempi kuin tuossa toisessa. Ja tästä mä haluaisin nyt sitten vielä soittaa toista biisiä, sellaista kuin Elegia. Ja Elegia on Francesco Moreno Torban kappale. Joo. Pahoittelut, mä en ole tänään ihan huippuvireessä, mä en ole vielä lämmitellyt tai soittanut tänään, niin sillä lailla. Mutta nytten tosiaan Elegia. No sanotaanko, että itse mä tykkäsin, tää Elegia kuulosti paremmalta kuin se Allegro Vivace äsken, mutta verrataan tuohon toisen kitaraan ihan just. Ja tässä just ehkä huomasin, että tässä on aika kirkas ääni. Ehkä nämä diskanttikielet, eli nämä on vähän turhan terävät, mutta musta oli tosi täyteläiset niin bassot, että jotenkin mä tykkäsin tässä kappaleessa etenkin näistä bassoista. Ja sit soitetaan vielä Elegiasta pieni pätkä, pätkä.
Elegia. Ja musta ehkä nämä bassotkin on vähän täyteläisemmät, vähän pehmeämmät, mutta näissä mä en ehkä itse kuule kaikkein massiivisinta eroa. Mutta sitten just nämä diskantit, niin kyllä nämä on paljon paremmin kuuloiset tällä. No, nämä on tietysti makuasioita, että kaikki saa eri mieltä. Kertokaa ihmiset tuolla kommenteissa, että kuulitteko te eroa. Mä oon tyytyväinen tähän. Musta tää oli hyvä ostos ja mitenkään en halua haukkua tuota vanhaa kitaraa, se on oikein hyvä, mutta tää on paljon parempi. Ja ehkä se riippuu, musta esimerkiksi se Allegro Vivace, näissä oli vähän vähemmän eroa, kun sitten taas tässä Elegiassa musta tässä oli niin kuin isompi ero, miten mä soitin nää. Ja tässä ehkä täytyy korostaa, että just tää huiluääni tästä, niin kuulosti paljon paremmalta kuin tuolla toisella, missä se mennä edes kuulua. Mutta tässä on tää mun uusi kitara. Saatte kohta vielä vähän kuvamateriaalia joka puolelta. Kertokaa kommenteissa, oliko tällainen vlogivideo ihan tyhmä idea vai haluatteko näitä lisää. Ja käykää ihmeessä kuuntelemassa jonkin ajan päästä, ellei ole ilmestynyt siinä vaiheessa, kun te tätä katsotte, niin tulee ensimmäinen video, jossa mä soitan tällä kappaleen. Voitte sitten siihenkin miettiä, että onko eroa tuohon vanhaan, kuuletteko sen eron. Mä oon toki soittanut 14 vuotta kitaraa, mutta mä kuulen sen eron, mun opettaja kuulee sen eron, musta se ero on huomattava. Mun lähipiiri kuulee sen eron, joten voin olla tyytyväinen tähän. Ja jos harkitsette ammattitasoista kitaraa, niin Heikki Nurkkalan kitaroita suosittelen. Tämä on siis Heikki Nurkkalan kitara. Itse tykkään tästä todella paljon ja semmonen hintahaarukka, että kun tää on tosiaan 3700 euroa, niin yleensä ammattitason kitarat on 4000–10 000 euroa, joten sinne 10 000 euroon on jo aika iso ero, että tää on vielä niin kuin verrattain, ei halpa, mutta verrattain niin kuin, mikä se sana on, hyvä hintalaatusuhde, erittäin hyvä hintalaatusuhde. Suosittelen, mutta tämä oli tässä. Eka kerta kun kuulette myös mun puheäänen. Moikka!